laivaan, niin minä ja Jemma. Ainakin Jemma. Ai sinä ja Jemma. Hei, me kierrettiin laivaan. Se on semmonen hyvä tien ylitys, vaikka tiukka kurvi. Vähän parempaa. Myöhästyttiin. Me kaadettiin, me juostiin, me kuoltiin. Se ei kierretty laivaan. Ameri! Pystykuva hölmö. Nyt on niin korkea kuva. Nytte. Olis tää nyt oikeesti kaikki ynnä me saatiin kyyskihupelluspussiin. Kyllä mä luulen, että keskiviikkoina riittää seurata Venäjän Norjassa viinakauppaa, että kyllä tää on ihan ok. Riittääköhän nyt varmasti keskiviikkoon? No voi olla, että tiistaihin asti, mutta yritetään keskiviikkoa, jos pihistää, kun nyt on lama-aika. No mies sä oot keli. Riittääköhän näet kaikki upellukselle? Veikkaa, että upellus 2090 maan kuoli, niin vitus riitä. Ei oo riittämässä. Riittää. Näytä sitä vitun pulloa, ei tässä Haetaan lisää, haetaan lisää. Ihan vitun liian kautta. Nää ei kyllä mitenkään riitä. Että voit sä Hanna hakea vähän lisää kärryjä, nää ei ainakaan mitenkään riitä nää Heillä oli hyvä leikkuva. Maitohapoilla!